Nyt mä päästään meikä asettaa. Pesoset mun soittaa suutaa, pitää paikoilla asettaa. Kannattaa varmaan jumalauta mulle rupea. Jo mä oon kaupungissa lassettaa. Hymyili poika, jos sä joudut kohta kameraan. Lats on top one, mut missä on meidän titteli? Soitat mulle suutas, niin sä päädyt Markon Twitteriin. Tää äijä lähti meikä pakoon. Blästä siis se homie, joo mä blästän koko vagos. Ei nää tekijöitä. Äijä veti mä. Kip kip. Ota 7. Ihan sairasta menoa, ihan vittu, aivan höyrypää veturimenoa. Naupuuko? Napsuuko? Holy shit, vittu! Nyt on! Natsu. Oho, hukka! Ja vieveri! 2,5 kiloa heitti! Ja märisen vieveri! Nyt sitä, nyt, joo! Laukatti! Helvetti! Anna nyt! Ei, helvetti! Naukuuko! Se on juontaja! Kyllä naukuu. Se on vieveri! Toihan se naukuu. Ja sieltä vittu lisää! Laukatti! Naupuuko? Napsuuko? Holy shit, vittu! Nyt on! Natsu! Oho, hukka! Ja vieveri! 2,5 kiloa heilahti! Ja märisen vieveri! Nyt sitä, nyt, joo! Laukatti! Helvetti! Anna nyt! Ei, helvetti! Naukuuko! Se on juontaja! Kyllä naukuu. Se on vieveri! Toihan se naukuu. Ja sieltä vittu lisää! Laukatti! Kotiuta. 6. Ihan sairasta menoa, ihan vittu, aivan höyrypää veturimenoa. Naupuuko? Napsuuko? Holy shit, vittu! Nyt on! Natsu! Oho, hukka! Ja vieveri! 2,5 kiloa heilahti! Ja märisen vieveri! Nyt sitä, nyt, joo! Laukatti! Helvetti! Anna nyt! Ei, helvetti! Naukuuko! Se on juontaja! Kyllä naukuu. Se on vieveri! Toihan se naukuu. Ja sieltä vittu lisää! Laukatti! Naupuuko? Napsuuko? Holy shit, vittu! Natsu! Oho, hukka! Ja vieveri! 2,5 kiloa heilahti! Ja märisen vieveri! Nyt sitä, nyt, joo! Laukatti! Helvetti! Anna nyt! Ei, helvetti! Naukuuko! Se on juontaja! Kyllä naukuu. Se on vieveri! Toihan se naukuu. Ja sieltä vittu lisää! Laukatti! Kotiuta. Just tolleen se menee.